Kerron teille vähän traktorien historiaa ja tätä päivääkin vähän. Ensinnäkin kaikkihan tietää, että mistä nimi traktori on kotoisin. No se tulee latinankielisestä sanasta trahere, joka tarkoittaa vetämistä. Nyt kaikki tietää senkin. Ja tänä vuonnahan suomalaisia valmettajia on valmistettu 70 vuotta. Elikkä vuonna 51 on alettu valmistaa valmettajia. Tänä vuonna on juhlavuosi. No sitten 60-luvun alkupuolellahan traktori syrjäytti hevosen. Tämä minun tilaston mukaan, niin niitä myytiin vuonna 1963 myytiin peräti 16 000 traktoria Suomessa. Se on tosi huima määrä. Ja silloin se hevonen taisi syrjäytyä. Ja eniten myytyjä traktorimerkkejähän oli Fordson, Massikka, Valmet, David Brown ja Nuffield. Täälläkin on varmaan kaikki edustettuna ja monta muuta. Ja tehot oli silloin 60-luvulla keskimäärin 40 ja 50 hevosvoimaa. Siinä välissä tietysti pikkuvalmetit oli paljon vähempi. Nykyään hevosvoimamäärä on hiukan kasvanut. Tänä päivänä myydyt traktorit niin on keskimäärin 200 hevosvoimaa. Eli siinä pientä muutosta tapahtuu. Vuonna 1969 tuli turvaohjaamo pakolliseksi Suomessa myydyissä traktoreissa. Mutta siitä voi vähän katsella, että täälläkin on muutama turvaohjaamolla ja suurin osa ilman. Niin siitä voi vähän vuosimallejakin päätellä. Ja sitten kun mennään tähän päivään, niin mulla on tässä vuoden 2019 tilasto, niin Suomessa myytiin 1600 kappaletta vaan verrattuna siihen 60-lukuun, niin 1600 kappaletta traktoria, joista vajaa puolet oli valtroja, mitkä valmet valtroja. Semmosia tilastoja tässä täytyy välillä tehdä tätä valistustyötäkin. Sitten oikeastaan voisin antaa puheenvuoron talon isännälle, niin hän kertoo, mitä on tarjolla. Kiitoksia. Kiitoksia. Mulla, joo, ehdottomasti aplodit arvoitsee tämä. Joo, mun puolesta oikein paljon vaan tervetuloa taas pihapiiriin tänäkin vuonna. Ja hieno nähdä, että koko ajan vaan joukko lisääntyy. Tarvii varmaan pihaa ruveta isontaa sitten ensi vuoteen, jos alkaa. Paljon lisää rakvaattoreita näkyy. Ja viihtykäähän pihalla, tuolla on kahvilassa varattu traktorin kuljettajille niin kahvia ja vähän makeita palaa, että sinne pääsitte seuraavaksi. Kiitos. Sitten kun on täällä hyvässä järjestyksessä kuljettajat kahvitellut ja toivottavasti myös yleisö käyttää talon palveluja hyväkseen, niin sitten minä ilmoittelen jossain vaiheessa, kun siirrytään tuonne Lampisen ja Manipaarin parkkiin, niin siellä sitten on
lisää ohjelmaa. Kiitos. Tässä se ystävät niin, että kuinka paljon käy. Nykyään täytyy itsekin tulla vasta tämän kieleen, että yhdessä lekkoa pitelee vaan.
Tämä testeissä on vähän niitä on se. Hyvät kalkkislaiset ja ketä kaikkia muita täällä onkaan. Me ollaan Valmet Marttojen Inka, Milla ja Anne. Ja me tultiin nyt sitten, kun me saatiin kutsu tulla potrien kanssa ajelemaan, niin mehän ilomielin tultiin sitten teitä kaikkia tänne moikkaamaan. Ja me siis ollaan Valmet Marttoja ja me ollaan tänä vuonna 5V. Eli me ollaan kaveriporukka. Jenna Janika puuttuu porukasta tällä hetkellä, mutta me ollaan 5 vuotta oltu silleen oikeastaan, no aikaisemmin jo kavereita, mutta 5 vuoden ajan ollaan aktiivisemmin oltu sitten ja pyöritty yhdessä ja eri tapahtumissa. Ja meitä kaveruuden lisäksi yhdistää se, että meillä kaikilla on vähintään yksi Valmet 20. Ja mä laskeskelin eilen illalla, että tää on vissiin mun 5. tai 6. kerta, kun mä oon nyt mukana näissä potrien ajoissa. Ja musta tuntuu, että mun iskä on ollut vielä 1 kerran enemmän. Ja sit taas mun avopuoliso Jani on ollut sit 1 kerran vähemmän tai 2 kertaa vähemmän mukana. Että me ollaan tälleen pikkuhiljaa liitytty joukkoon mukaan. Peltosen Hanna pyysi, että mä kertoisin nyt tälleen niin kuin Valmet Marttojen roolissa niin kuin Valmetin historiasta, kun Valmet täyttää tänä vuonna 70 vuotta. Ja mä yritin kauheasti muistella 70 vuotta sitten näitä juttuja, mutta mulla hirveän huonosti jää kaikki niinku mieleen nämä tällaiset vuosiluvut ja nämä tapahtumat. Niin mä luulen, että tässä tulee tosi lyhyt tällainen historiapläjäys. Mutta siis 1951 Valmet Oy:ksi muutettiin tämä valtion metallitehtaiden nimi. Ja silloin ensimmäiset sarjatuotanto Valmetit valmistui. Joten siitä lähtee tämä ajanlasku, että Valmet täyttää 70 vuotta. Mutta se, että sen lisäksi, että Valmetteja alettiin valmistaa vuonna 1951, niin sinä vuonna kuului myös muutaman potran pojan parkaisu vuonna 1951. Ja tälleen yhteisesti me nyt haluttaisiin muistaa heitä. Mä en nyt ala laulamaan tässä, mutta ainakaan yksinäni. Mutta mä pyytäisin nyt tänne Antero Peltosen. Ja tietysti kovat aplodit, ne kuuluu myös pian toiselta puolelta ne aplodit. Eli Anteroa etsittäisiin tänne. Anterohan siis ajaa yhtä nuorella traktorilla, joka on tässä Fergussoni, tässä meidän takana. Eli päivän sankari on saanut oman vuosimallin raktorin alle. Mä en tiedä toiselle puolelle, mutta kyllä se sieltä tulee. Mä en tiedä, kuuluuks mun ääni ehkä paremmin ilman mikrofonia vai Mut mä pyydän nyt Joo, sieltä tulee Antero ja nyt uudestaan aplodit. Ja onnittelut. Sittenhän samaan syssyyn etsitään Antti Ruusunen. Anterolle annetaan tästä. Ensin tässä, mennään näin, että ensin kukat ja sitten Valmet Marttojen tekemä, itse kyhäämä onnittelukortti. Ja sitten Antti Ruusunen. Ja onneksi olkoon. Ne tuoreet kukkat. Ja sitten tuolta meidän siska Martti Ronkainen. Oli vähän paha paikka, kun ei voinut sanoa tätä etukäteen, että isäkin tullaan mainitsemaan nimeltä. Mutta iskä tuottaa säkin mun tekemä kortti. Siellä on myös Inka, Milla jakaa sitten. Tästä kukkaset, ei tarvi halata. Ei, se on hyvä. Ja sitten vielä yksi parkasu, joka pääsi 1951, on Pekka Valkjärvi. Eli meidän soittajapoika. No tää on nyt kuitenkin, me ollaan vähän ennalta liikenteessä ja vähän myöhässäkin osalta, mutta tärkeintä on se, että on se vuosi 1951. Joo, ja onnittelut tosiaan kaikille hyvästä
vuosimallista. Ja tota, sit jos mä saisin pyytää, niin pystyisikö sä, Pekka, heittää tota, siitä meille biisiä, onnittelulaulu, niin saat säästää myös omaa onnittelulaulua. Lauletaan kaikki yhdessä, paljon onnea vaan. Lauletaan, kelle sinne lauletaan, kun teitä oli niin paljon? Jollekin tätä nimetä, niin muuten se menee vähän. Otettava 4 kertaa. Että, niin, Hannu ja otteet 4 kertaa. Niin, no sekin käy kyllä. Antero, Antti, Pekka, Martti. No lauletaan sillä. No niin. Kyllä tää kuuluu, laula sinä vaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea. Antero, Antti, Pekka, Martti, paljon onnea vaan. Kerro vielä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea. Antero, Antti, Pekka, Martti, paljon onnea vaan. Ja harmaa verkoson. Hyvä, kiitoksia ja mukavaa päivän jatkoa kaikille.
kyseessä. Ja sitten jos joku ei voi syödä esimerkiksi lohisoppaa niin, ja muutenkin, niin makkaraakin sitten paistuu. Että sehän taas käy kaikille. Se on, se jää jarrutusvaraa sitten paremmin tuossa takimmaisen. Ohitustilanteessa siihen väliin. Eikä se pitkälle tarvitse kiskua. Ei ole liikennettä. Alatiivinen on Tero Kylanta.